CS2:n ulostulemisen kunniaksi mä olen kaivellut arkistoja ja etsinyt sieltä vanhoja CS-videoita, mitä mä oon kuvannut joskus yläasteella. Osa näistä on tosi hauskoja, mutta mä oon kyllä ollut aika vitun ärsyttävä helari, että kantsii pistää volumea ihan pikkusen alaspäin, koska tässä videossa meinaa huudetaa. Oh, arabe! Vitun häkkeri! Arvaa mitä se teki! Se vitu heitti granaatia ja sit spritäs mua naamaan klokilla! Mitä vittua?! Hei Venis. CT, okei. Mä en katso aamoin. I play Pokemon Go every day. Hiljaa, jos me halutaan voittaa. Ei me haluta. Ei me voida voittaa. Nyt on oikea asenne. Kaks aamoin. Vittu kun sä oot Mr. Joppe edessä siinä. Kiva, kiitos. En oo enää edessä. Niin, koska mä kuolin. Voisin ihan varmasti, mutta mä haluun tappaa sua, koska mä en halua mitään bännei. Pelaa aika. Fuck. Hyvä! Good. Hyvä. Hyvä jo. Eissi! Eissi! Oh! Mä just knockskoppasin ton vitu puun läpi ja mä sain headshotin. Vihreä. Vittu mä en ois! Mitä? Okei. Vitun linksu HD, tätä ei muuten unohdeta. Linksu perkele. Alo, mitä? Linksu perkele, muistatko sä mitä sä teit 2017? Mitä mä tein? Mä näytän sulle. Näet sä tää? Mitä mä tein 2017? Kato. Mitä mä tein 2017? Äijä juoksi vittu eteen, saatana. Mä sain vittu bännit. Mä sain vittu bännit sun takia, ymmärrät sä. Mitä? Kato nyt siinä, sä oot vittu saatana. Se MLG-hanhi. Olen Marskalle! Sano. Tuukko mä tuun sinne ihan kohta, jos et sä tuu tänne. Se on tuolla chatissa. Iskä tuli mukaan. Mitä? Mitä toi Obama on mad? Bitch is getting mad in the kitchen. Nom nom, onks tullu uusia videoita? Ai niin, piti kattoo tää. No niin. Arg. Kato kill feedi. I have the bomb, come here. Come in my tam. Please. What the fuck guys, come on. One more and one tap ace, okay? Please anna mulle one tap. No ei sit kuitenki. Nice. Not one tap pace, but almost. Hakkaan päälle, hyvä Suomi! Tuli aika paska. Noni, saihan se. Okei, okay, easy voitto. I'm from Denmark. Where's you from? I'm from Finland. I'm kid here. Retard. Сука, блядь, нахуй. Give info, don't talk!
Retard. Why are you so mad, dude? Did your daddy beat you in the morning? Fuck you! Speak Russian! Шокка, блядь! Привет, ретард! Please don't talk! Ты сук! Нет, как стане Аал, мэлла сара сайти. Мэн тайюшет мэнна. Ааа, ной B-hopit! Твой Аал. Nasty. Lol. Yksi tulee. Wow. Ui vittu, se on varmaan B. No, no ei tosta smokesta. Aha! Asikasi osuttu benchillä. He voi seitä ei benchillä kuin Stersen. Se on pitäis smoksi niitin jos. Oisit se nähnyt tuu! Nyt juuri mitä vittua. Yeah, one second. We need a poop. And now only sort this on. Shorty, shorty. Yo! First kill, mate. Oh, first kill. Spektaa mua. Onko se kuollut? Yks on siinä... Joo, mitä vittu toi kala tekee? Tiedä. Mitä helvittää sillekin on tapahtunut? Hyvä, hyvä. Voi vittu, mitä vittu toi kala tekee? Hyvä. Kollat. Musa on myös. Mikä video? No hyvä lähti. Rock Dave. Kaks. No niin, hyvä. Plänä. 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 Joku vitu idiotti ottanut silmiin pois. Mihin he lukee? Sait. Sait. Hide, hide, hide. Hide. Hide, guys. Hide. Nice. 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 Tuossa on aika lopeta 40 HP:tä. Okei, plänäkkä on sinne. Lani kiinni. Sininen. Lani. Sininen. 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 Ei, se oli ihan sen kohdalla! Nice. Eikö CS korjannutkaan niitten hitbox? Mitä vittua tapahtuu? En tiiä. Nekin sitten mun ruudu. Okei. Okay. Yks sortti ja muutama lomi. Kait. Niin mitä sä sanoisit tästä vitu iisistä? Homo. Ne syntyi Rosetan pimpistä! Mikä Rosetaa kuuksii? Se mä oon menossa. Mikä Rosetaa kuuksii? Mitä? Mä haluun tän! Perkele! Perkele!
Can I defuse? Can I defuse? Please, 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 daddy! Daddy, let me defuse. Daddy, let me defuse. Fuck you! F1. Mä otan vielä yhden viestin. Täällä on pommi, se kun haluu. Come to bomb, please. One underground. One underground. One mid. One with the bomb minus 72. Siellä huoneessa on minus 72 marski sedö. Ase! No niin, Jusu. Get feeling. Ei tullu rekkoppi. Jee! GNM! Mä ammuin yhtä homoa päähän, se ei osunut. Yhden videon kommentissa. Se oli vahinko. Hei, kuka istuu tuolla tuolissa? Nurretsku, kato vasemmalle. Nurre, kato. Eikö siellä sisällä, niinku mihin sä zoomasit äsken? Niin siellä niin. Niinku hyppää auton päälle ja kato tonne vasemmalle. Emma. Hyvä Emma. Hyvä Emma. Sä voitti. Mä voitettiin sun takia oikeesti. Mä kuulen, että se on door ei. Mä tapoin jonkun seinän läpi. Tuli ihan loppupyrröki ja pannan sitä. Vittu se ryysi sieltä. Mä oon ihan paska tässä pelissä nykyään. Pitäisikö mulla ottaa vaan pesari käteen, niin onnistun. No niin, ninja älä se poikki. Joo. Se on sun tehtävä. Hiljaa. Sulla on smoke, tiputa se maahan, tiputa flashi. Ja sitten käy hakee mun auto ja lähde pois. Ota mus se auto, tai se mun auton. Hyvä. Ja juokse. Heitä se siitä yli, heitä yli. Hop. Hyvä. Hyvä poika. Ima, mä oon ylpeä susta. Ahko. Haluatko sä hakee sua? Miks sä heitit sen noin kauan? Missä vittu sun maa? Mä aion saada enemmän tilaa jää kuin PewDiePiella. LOL. Mä... Oh! Katos tää. Oh, go away, let's go away, let's go away. Katos tää. Se lagas mun eteen! Se lagas mun eteen, oisit nähnyt to? Nyt se tulee. Mieluummin pidät ikävää coolest kid ever -vaitoja. Ok, Jusu. Ok. Kuuleeko nää? Mä oon pro-pelaajat. Kaksi näppäitä, A-ta ja D-tä paita. Toi on... Aina kai... Mitä mä oon hackeriks? Toi se... Toi tappaa, mutta mä oon kaksi lucky headshottia. Mene B. Tästä se on slow, ei. Mene B. Cool. Kutsutaan taidoks. Ei, kun se on 5-7. Ei siinä tarvittaa sua. Smoken läpi. Koska... Mä en sieltä sen spitsiä varta. Mitä spitsiä varta? Miten mä en oo? Niin on kummakin CTL. Hyvin mielenkiintoista, mulla on melkein 300 FPS. Lagaa. Mitä sä teet? Mulla lagaa! Jusu. Mitä? Jusu. Ima, kuuleks sä mua? Jusu. Connection lost. Channel timed out.
Mitä vittua täällä tapahtuu? No siis joku mua. I don't know, I don't know. What the fuck happened? Rip you, Sion. Ei mun nettikään kaatunut. Mitä vittua just tapahtuu?